Oh, ja hyvää. Good morning, everybody, ladies and play boys and girls. Good morning, children. Is Xanta here? Is Tuesday morning, eli tiistai. Pukki on iloinen nyt. Ja joo, pukki on kyllä niin iloinen. Joo. Kyllä, pukki on nyt iloisella päällä nyt. Ja kyllä. Kyllä se tästä. Joo. Ja pukki on kuullut, että tontutantu raportoineet pukille, että on ollut tosi yllättävän kilttiä lapsiakin nyt tänä vuonna. Joo, ei ole pukilla mitään pahaa sanottavaa, että kuka on ollut tuhma ja kuka ei. Ja yllättävän kilttiä on porukkaa kyllä, että plussaa pukki vaan sanoi, että jatkakaa samaan malliin vaan, että kyllä se siitä. Juu, kyllä te lahjat saatte ihan varmasti. Pukki on kyllä niin. On mielissään, pukki on mielissään, niin lähdetään tästä nyt sitten katsomaan, mitä täältä säkistä löytyy. Pukkiakin jännittää, jännittääkö sinua? Juu, totta kai sinuakin jännittää, mitä tätä säkistä löytyy. Mikä on 9? Mikä on 11 luukun salaisuus? Nyt kopeloidaan tänne päin. Pukki otti tässä tämmösen paperin nyt. Nyt jännittää itse pukkiakin. Mikä tätä tulee? Mikäs tätä tulee? Aha! Kattokaas, minkälainen paperi sieltä nyt tuli. Oho, hoijakkaa. Ja taas niitä pukin saksia pitää käyttää. Niin ja tänään on sitten ihmisten juhlapäivä melkein. Pukki on kuullut, että tänään on ihmisten juhlapäivä. Osa saa veronpalautuksia. Rahaa tulee. Osa saa rahaa ja osa ei. Mutta ei siitä sen enempää. Lähdetään tämän paketilla. Mutta mitähän täällä on? Niin jännä paketti. Niin jännä paketti. Pukki kopeloi. Pukki avaa. Pukki ei katokkaan vielä, mitä täällä on. Mitä taas? Tämä paperi pois. Nyt pukki kattoo. Oho. Kattokaa, mitä pukki sai. Joulukuusen koristetta sydämiä. Ai. Kyllä. Kohta alkaa olemaan joulukuusen koristeet valmiina. Että näin. Kyllä se tästä. Pukki on iloinen. Pukkikin on iloinen. Joo, pukkikin on nyt iloisella päällä tänään. Mutta joo, nyt pukki tästä. Ai niin, ei lähde vielä mihinkään. Meinasin unohtaa. Nyt katsotaan tämä suklaakalenterin. 11 luukku. Se olikin tuolla yläkulmassa. Suklaa J-kirjain. Sitten tässä suklaakalenterissa on tämmönen joku jännä juttu, että tässä on tämmöset taitto. Tämmöset taittosysteemit, niin se pysyy pystyssäkin paremmin tällaisten jalasten avulla. Näin.
Sitten tää viimeiseen ja surulliseen kalenteriin. Tähän surukuuluisa, missä se 11 luukku on. 11 luukku, missä se nyt? Tuolla yläkulmassa se menee. No. Älä se rupee 11 luukkuun mulle. Ai että sen rupee pukille. Se rupee se 11 luukku pukille. Ja se on tyhjä. Tyhjä. Rupes vähän melkein vei pukilta hermot tämä 11 luukku, mutta ei anneta sen häiritä. 11 luukku. Kippa repii tästä ne luukut irti, mitä tästä kalenterista näin jäljellä. Tää on vähän sellainen. Onpas semmonen. Ei oo mikään. 5x5 kalenteri. Ja silleen, siinä on 8 luukku ja sitten on muiden luukkujen numerot tässä. Mutta nyt pukki rientää sinne kaffelle. Ja tästä mennään eteenpäin. Oikein mukavaa 11 päivää kaikille ja tiistaita. Ja pukkikin on ihan mielissään tänään. Ja pukki sanoo, että älkääs nyt kaikki sitten, jotka sitä rahaa tänään suo, niin älkääs laittako heti haiseen kaikkia. Muistakaa laittaa niihin säästää ja saada joulumieltä, että saatte joulupöperöä pöytään. Niin ei kannata kaikkia lahjoa, kun rahaa pistää heti haisemaan, että osa juhlii ja osa ei juhli. Ja pukki tästä lähtee. Ho ho. Nyt on pukin mentävä kaffelle. Ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Pukki on nyt tänään ollut mielissään, mutta ei se mitään. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Se on huomiseen, eli tomorrow. Me nähdään huomenna, eli huomiseen. Tomorrow.